No tässä on nyt 85 vuoden takavetoinen turboselika. Et siihen aikaan, kun ajettiin tietysti nelivetoja vastaan, niin tämä ei ollut niin hirveän hyvää täällä normiralleissa, mutta tämmöisellä mä voitin, ei tällä autolla, tämä on Hong Kong Pekingin auto, mutta voitin vastaavanlaisella autolla samana vuonna ensimmäisen safarirallin, jonka nyt muistaa sitten loppuikä elämänsä tietenkin, ja myös norsulurannikkorallin. Että tämä oli siinä aikaa Afrikassa niin äärettömän nopea ja hyvä ja kestävä auto. Et Björn Valdegårdhan voitti kanssa ainakin kaksi kertaa vastaavanlaisella autolla voitti safariralli. Ja tästä se, niin kuin se historia alkoi, että tällä kun voitti Kenian, niin sitten tiesi suunnilleen, että mitä tekee isona. Millainen oli sun ensimmäinen kosketus pikkupoikana autoiluin ja autoihin? No isän kautta. Tietenkin isä ajoi siinä aikaan jäärataa. Totta kai se oli aika luonnollista. Meillä oli oma jäärata tuossa rannassa ja muuta, niin kyllähän siihen autoihin aina kiinnostui. Plus, että Jyväskylän suurajot siihen aikaan meni täältä, kun rupesi tajua. Eihän nyt ihan 3-vuotiaana vielä ymmärtänyt ihan kaikkea, mutta tuossa 10 vanhana, niin sitten rupesi ajaa itsekin. Isä rupesi opettaa ja kouluttaa tuossa jäällä ja siinä ajettiin. Ja siitä se pikkuhiljaa lähti sitten. No eka oma auto oli oikeastaan sellainen, isän sedältä niin sain tai isä osti sen, niin se paljon maksanut, niin se oli kuplavolkkari. Kuplavolkkari, mikä oli niin sanottu ihan ensimmäinen oma auto. Ja no tietenkin mä ajoin äitiä, ja äitillä oli Anglia siihen aikaan sillä, ja isällä oli sitten eskortteja. Et sillä oli korttinoita aikaisemmin, mutta niillä mä en kerinyt ajaa, mä olin vielä sen verran nuori. Että kyllä mä nyt ajoin kulma sylistä ja hyvin tärkeänä, kun ei yrittänyt polkimille eikä mitään muuta, mutta eskortti oli sellainen, millä mä pystyin sitten jo itse ajamaan ensimmäisen kerran. 18-vuotiaana sait ajokortin ja taisit aika nopealla aikataululla hypätä sitten kilpailemaan ja ralliauton rattiin. No kyllä aika nopealla aikataululla jo, kun mä sain kortin, niin eka vuosiaan siihen aikaan piti käyttää 80 lätkää. Et silloinhan ei saanut, Suomessa ei saanut sääntöjen mukaan kilpailla. Niin mä kävin ajamassa ensimmäisen rallin sitten Ruotsissa, koska siellä se ei ollut kielletty ajaa rallia 80 lätkällä. Niin mä kävin eka kisa ajamassa Ruotsissa ja sitten tietenkin sen lätkän poistuttua niin heti pääsi ajamaan Suomeen. Niin kyllä heti saman tien kun kortin sain, niin sitten. Sä oot upean urasi aikanaan voittanut MM-ralleja ympäri maailmaa, mutta erityisen menestyksekäs olet ollut tuolla safarirallissa. No se on hirveän vaikea selittää, että ehkä maanviljelys on osittain, koska pellolla on hyvä harjoittelu, tiet on samanlaista. Tai meidän pellot on oikeastaan tasaisempi kuin siellä tiet. Mutta tietenkin Toyota oli siihen aikaan takavetoinen verrattuna. Muilla oli nelivetoiset jo 85, niin sillä pystyi siellä kyllä pärjäämään. Niin kuin, että se oli vahva, luotettava auto, niin siellä pystyi voittamaan. Ja sitten se ensimmäinen voitto, niin tietenkin kannustaa aina jatkossakin. Että kyllä mä siellä Keniassa pärjäsin kyllä aina aika hyvin ja tykkään kyllä maasta. Että se on omanlaisensa ralli ja omanlaisensa tiet. Että tulokset oli hyvät. 80-luvun puolessa välissä elettiin legendaarista B-ryhmän aikaa ja sullekin tuli soitto sitten Pariisin suunnalta. Joo, tuli joo. Mä olin voittanut, mulla oli Toyota niin kuin jatkosopimus olemassa ja olin voittanut Kenian ja sitten mä voitin norsulurannikon ja vielä sen toisenkin Afrikan rallin samana vuonna. Ja niin silloin Saantot soitti yhtäkkiä, että täällä on Saantot, että hän olisi kiinnostunut, että olisiko sulla kiinnostusta ajaa Peugeotin. Ja mä nyt teen, että mulla on Toyotan sopimus. Mä sanoin Saanille tietenkin, että mulla on Toyotan sopimus, että te olette Uwe Anderssonin kanssa kavereita, että
neuvotelkaa te keskenänne, että minä en uskalla, sen verran oli vielä junioripoika ja muuta, niin että minä en uskalla tähän sanoa yhtään mitään, että kyllä se on teidän asia. Niin Totti sitten sanoi, että hän soittaa Uvelle ja soitti Uvelle sitten ja Uve sanoi, että ei hän nyt ole noin nopeita poikaa, kyllä haluaisi päästää oikeastaan minnekään, mutta jos hän olisi sun housuissa, jos tarjotaan maailman parasta autoa, niin ei hän kyllä miettisi. Mä sanoin, no mitäs mä sitten teen? No menet sinne, lennät sinne Pariisiin ja mä lensin sieltä Norsulurannikolta suoraan sinne ja neuvottelemaan. Ja mutta tehdään sitten sellainen sopimus jatkoa varten, että kun hänellä ei ole vielä nyt nelivetoautoa olemassa eikä muuta, että sitten kun hän tarvii sua takaisin, niin tulet takaisin sitten ajaa. No sitten kun B-ryhmähän kiellettiin 86, niin sitten 87 siirryttiin sitten A-ryhmään ja siirryin sitten Lanciatalliin ja 87 autoa mulla ei tässä ole, tää on 91 vuoden maailmanmestaruusauto, mutta mä Lancialla tosiaan voitin 2 maailmanmestaruutta ja italialaisten kanssa oli kyllä kiva touhuta ja spagetti oli aina hyvää, että siellä oli hyvää ruokaa ja vahvoja ja hienoja autoja. Ja kyllä tällaisessa niin kuin alkuperäisessä Martini-autossa ja niin Lancia-autossa niin on siinä on määrättyä nostalgiaa ja jäi todella hienot muistot. 4 vuotta ajoin ja 2 maailmanmestaruutta ja joka vuosi merkkimaailmanmestaruus eri tallikavereiden Piggy Piassioni, Didier Oriolin kanssa, heidän kanssaan lähinnä ajettiin yhdessä tallikavereina, niin se oli kyllä upeeta aikaa. Subarulla 99 oli viimeinen voitto, että olin silloin jo 40-vuotias kuitenkin ja pitkään ajanut. Tosin vauhti riitti kyllä ihan kärkeen koko ajan, niin kuin, että jos pystyy voittamaan, niin ettei se siinä mielessä ollut hidaste eikä mikään muu, mutta jossain vaiheessahan se sitten tulee se, että sekä ikä että lähinnä motivaatio tulee sitten vastaan, kun on pitkään ajanut ja noin, että olisi voinut ajaa tietysti ja olisi ehkä pitänyt ajaa vielä vuosi pari lisää, koska aivan kärkivauhtiin pystyy joka tapauksessa, mutta se vaan sitten siinä vaiheessa tuntui, että kyllä tässä nyt on ajettu. Tosin jatkoihan mä sitten vielä uraan noilla aavikoilla, jotka oli sitten vähän erilaisia, mutta ei ollut enää. Siitä ei tule semmoista painetta enää, että sun on niin kuin tulosvastuullisesti voitettava sekä mestaruutta talleille että henkilökohtaista. Että se oli vähän semmoista niin kuin sanotaanko helpompaa, mutta kuitenkin autojen parissa ja kun kilpa-autoilija on, niin eihän niistä osaa pysyä pois. Viime kesänä 2019 pääsit Jyväskylässä kokeilemaan ihan uunituoretta VRC-autoa Toyota Yarista. Millaisia ajatuksia se vanhassa mestarissa herät? No kyllähän se, siis onhan hienoja autoja ajaa. Mä ajoin puoli päivää testiä ja sitten ajoin ton Harjun tosiaan pari kertaa. Niin kyllä ne on upeita autoja, että kyllä se on. Ne on niin eri aikakauden autoja kuitenkin, että ajoin, jos vertaa vielä siihenkin, mä ajoin Focuksella 2010 Jyväskylän 8 vuoden tauon jälkeen ja olin kuitenkin 8. Et vielä emmän pisteenkin nappasin siitä ihan noin niin kuin 50-vuotiaana vanhoilla päivillä, että mutta vielä siitä, niin että kyllä tämän päivän auto on huomattavasti kehittynyt ja kyllä se on hieno, mutta ei niin, ne pojat ajaa kovaa, ne menee hienosti ja ne autot, mutta silti on sellainen polte, että tuollaisia näytöksiä ja tuollaisia pikkujuttuja on kivaa ajaa ja on hienoa ajaa. Mähän ajoin yhden lehdistöpäivänkin muun muassa Jariksella vuosi sitten tuolla Monte Carlossa, niin yhden iltapäivän, että kyllä mä oon Toyotalla edelleen ajanut kuitenkin aina silloin tällöin, mutta nimenomaan tällaisia hommia, mutta en lähtisi tuonne mettään kyllä enää ajamaan, että kyllä se aika on ohi ja joskus tulee se ikäkin vastaan.